diddly-doo, diddly-doo, diddly-doo-dee. Koko lääkityksen sai kala. Kaiken kalalle annoin. Matkaisu, työkala. Jumalauta! Olenko lääkkeet muistanut ottaa? Olen. Oho. Tämähän on kalojen ruoka. Mitähän mä kaloille sitten annoin? Jumalauta! Lääkkeet annoin kaloille. Vielä lääkkeet kaloille syötiin. Matkaisu, työkala. Työkala. Apinoilla on teoria hallussa, gorilloilla on käytäntö. Yhdessä he muodostavat tila-aika-jatkumon. Apinat ja gorillat yhdessä tutkivat jatkumoa. Ihminen on jatkumo. Apina ja gorilla, teoria torilla, kyselevät lämmintä, huusivat poliisia auttamaan. Ja tämä jatkuu teoriassa. Gorilla katsoo torilla, apinoita ajassa tilalla on mennyt siihen. Ja apinalla on jatkumolla. Ahaa, rauhoitu ihminen, rauha. Jumalauta!